Hyvää Tapanin päivää sinulle, Tapani, muille. Ei helvetissä, koska minua ei kiinnosta teidän elämä. Kiinnostaako teitä minun? Kyllä, koska olette tulleet jälleen kerran katsomaan tämän makutestien maailman, minne ikinä olemme tänään matkustaneet. Ainakin kauemmaksi tästä lämpötilasta, koska jää saunan lämpihöyryissä. Niin kuin tuolla näkyy, kiuossa ei huuda enkä minäkään, koska olen huutanut silloin, kun olen jonottanut. Menkäämme siis suoraan asiaan ja tutustukomme tähän ihmeellisen maailmaan. Tämä juoma on seissyt monta viikkoa minun kaapissani. Minkä takia? Sen takia, että olen juonut liikaa. Olipa hauskaa. Ikinä en juon liikaa, juon liian epätasapainoisesti. Pinnamaan sitä niin. Birra bizarro. Ei, birra morretti, perkele. Katoi bizarro. Hui. Sehän on tuo Supermanin vasta lause niin sanotussa tappelussa. Hävisin perkele, kun ottivat tosissaan. Le autentica. Sanoisin, että italialaista en näe kyllä tässä, kun röllin luolissa näillä laseilla lukee. Selvitä itse, jos haluat maistaa. Prosenttinen hyökkäsi suuhun. Oi, tämähän. Nelosen putki. Viimeksi 4 maalia on minun silmin edes tehnyt Pavel Bure, joka sen teki joskus perkele Suomea vastaan hyökäten. Ja Jarmo Myllys sanoi, että en ottanut kiinni niistä yhtään. 5. taisi mennä jonkun muun längeistä. No en tiedä menikö. Ui, helvetti, tämä nousi suoraan nukkunut kupoliin, niin sen verran on lämmin vielä täällä saunassa. Maistetaan vielä kerran, niin kun lähdetään savustamaan tämän yrttiluolle makua ulos. Numeroinen. Minä menisin itse mennä. Mitä tänä jouluna on sitten tapahtunut? Mulla on muisteltu kyllä surullisiakin asioita. 15 vuotta sitten tapahtunutta tsunamia. Olen huono noita selostamaan sen tunteellisemmin. Sen takia pysyn positiivisissa asioissa, esimerkiksi omassa vatsataudissa, mikä minulla oli tuossa kinkun jälkeen. Pusersin useamman pökäleen. Oi, pörkele. Tässähän piti olla tämän makutestin paikka. Otetaan vielä kerran, kun lähdemme. Bizarro, pörkele.